Aina pääsiäissaarilta Helsinkiin. Näin kulkee monitorikiihdytyskilpailun MM-sarja. Tervetuloa seuraamaan legendaarisen monitorin kiihdytyskisan toista osakilpailua tänne keskelle näennäisen kiireistä työpäivää. Osakilpailu pidetään täällä kauniissa poutasäässä Helsingin ydinkeskustassa. Työ on täällä päässyt jo varsinaiseen alkuun ja median ammattilaiset täällä valmistelevat suoraa lähetystä, joka televisioidaan ympäri maailmaa. Näin käydään kuuntelemassa finalistien mietteitä. Mulle tää on tosi uusi harrastus. Mä innostuin tähän ihan vasta viime aikoina, mutta mä oon lähtenyt tähän täysillä mukaan. Mulla on kotona erilaisia monitoreja, joita mä oon treenannut. Niissä ei ole vielä tosta hienoa mekanismia, mutta mä oon niitä nostanut ja laskenut. Tällä hetkellä se vie kaiken mun vapaa-ajan. Kyllä mä oon tähän lähtenyt ihan tosissaan mukaan, että ei mikään leikki. Kyllä mä pyrin pitää itteni niin rauhallisena, keskittyä siihen mitä mä oon tekemässä, eikä lähteä hötkyilemään ja seurailemaan mitä muuta aikoo tehdä. Että kyllä tää on niin oma peli, lähdetään pelaamaan. Aina niin oma tatsi mielessä. Niin mullahan tää lähti tää monitorien kiihdytysajoharrastus ihan tuolla 60-luvun puolella, että sillähän mä kilpailin aikanaan naisten sarjassa, että mä oon itse asiassa joutunut vaihtamaan sukupuoltani tätä varten, koska mä halusin saada kovempaa vastusta. Nyt tää kassu on ilmeisesti aika kova jätkäkin, että mä oon saanut tähän oikeastaan ainoa vastus, mitä löytyykään koskaan mistään. Kyllä mä vahvuuksina niin tässä kisassa pidän ehdottomasti pakaroita, että tämähän on niinku istumatyötä siinä missä mikä muu tahansa, että pakaroiden on oltava kovassa kunnossa ja niitä mä oon lähinnä nyt tässä treenannut, että lähinnä tää mielikuvaharjoittelu on mulle erittäin tärkeää. Tavoitteena mä monitorien kiihdytyskisassa on pitänyt ihan maailman mestaruutta, että käsittääkseni se tänään tässä finaalissa ratkeakin, ei ei tätä ilmeisesti muualla paljon edes jostain syystä harrasteta. Kyseessä on kuitenkin todella mahtava televisiolaji ja tätä voi lämpimästi suositella kaikille, joilla on monitori. Joo, mä joskus käyn, silloin kun muija kaveri päästään, niin mä käyn live-tapahtumissa. Mulla on myös nämä maksukanavat, mitä se on, 150 kuussa, ei se niin paha ole, näin opiskelijoille. Ennen kilpailun alkua nähtiin draamaa. Jari hei, oikeesti, mitä sä teet? En mä voi tämän kisana enää. Ei, no kaikille sama. Sä et voit sulla ei oo mitään etuoikeuksia tässä. Oot sä nyt joku ylituomari? Minä olen ylituomari. Mitä se Jari yrittää? Se yrittää vilppiä täällä näin taas. Mitä yrität? No sitten. Mä otan kakkosmonitor. Itse asiassa mä en ois kuullut tällaista aikaisemmin, että on aika mielenkiintoinen laji. Onko se hienoa, että tämmönen laji on saatu Suomeen ja Helsinkiin? On, ilman muuta. Täytyy vaan toivoa, että itsekin pääsisi joskus kokeilemaan. Varmaan siihen tilaisuus tulee jossain. Pitääkö ton kanne mennä ihan kiinni saakka? Kyllä. Tää täytyy aika jämäkästi painaa tää nappia. Tää itse asiassa yksinkertaisesti helppo, mutta kyllä toi vaatii vähän, että pitää heti painaa oikeasti kohtaan tätä nappia. Koska muuten jos on vähän niinku sormi on, tietsä, ettei oo ihan tossa kohdalla, niin se ei lähde heti siitä, että joutuu niinku skarppaan. Sen verran pitää olla hereillä. Sä voit laittaa PGM. Ja näin, hyvät naiset, on finaalin aika. Minä hetkenä hyvänsä lähtee lähtölaukaus ja se tulee nyt ja sieltä lähtee ja nyt kuka pääsee, kuka saa paremman lähdön ja se on Jari. Jari saa pikkusen paremman lähdön. Oi, onko tulossa varsinainen klassikko tänään? Kyllä, taitaa ai. Ja muistetaan, tässä välivaiheessa on juotava lasillinen veen vettä, eli siihen päästään juuri nyt. Ja siitä lähtee ja aha, Kassu tekee taktisen virheen. Hän lyö kyynärpäällään pulloa niin, että hapot meinaavat tulla pihalle. Ja nyt kyllä Jari taitaa viedä tämän kilpailun. Katsokaa, Jarilla on hyvin aikaa juoda siinä. Ja Kassu vasta nyt pääsee juomaan. Siinä on lasillinen ero, mutta Jarilla vielä tuo korki. Jari nyt härnää vähän turhankin pitkään. Ja oi, kyllähän tämä menee kuitenkin klassisen jännäksi kilpailuksi. Oi. Ja näin sieltä. Ja Jari ollaan, oi, mutta miten käy? Miten se käy? Taitaa Jari viedä voiton. Jari vie voiton. Oi. Tätä dramatiikkaa. Jari vie voiton ja on maailmanmestari monitorin kiihdytyskilpailussa. Ja siinä vielä näette hidastuksesta. Ai, kun meni tiukalle. Oi, mikä kilpailu.
Ja siinä oikat, ai, kyllä kassua harmittaa, mutta olipa dramaattinen kilpailu.